Hei vaan! Tarkoitus oli tehdä tässä helmikuun aikana sellainen, että mitä tein tammikuussa, mutta koska mä tein jo aikaisemmin semmoisen väliaikapäivityksen, enkä sen jälkeen ole kovin paljon kutonut, niin mä ajattelin, että tämä voisi olla sitten enemmänkin sellainen, että mitä haluan tehdä vielä tulevaisuudessa. Ja mä aloitan ihan sellaisesta nopeasta ajatuksesta, että tuli mieleen, että koska mulla on näin paljon näitä lyhkäisiä jämälankoja, niin näille voisi virkata jonkun kivan pussukan, jonne niitä voisi sitten ruveta keräämään. Että vähän niin kuin semmonen scrap yarn homma. Mietin vielä minkä näköistä tai minkä kokosta aion tehdä, mutta varmasti netistä löytyy todella paljon hyviä ohjeita. Sitten jatketaan vaikka sukista, koska niitä mä oon tehnyt viime aikoina aika paljon. Ja vielä on joitakin sukkia, joita mä haluaisin tehdä. Esimerkiksi Novitan sivuilla, niin siellähän on tosi paljon kaikkia ihanuuksia. Ja niistä mä löysin yhdet, mitkä mä ajattelin tehdä äidille. Eli nämä tällaiset juhlamokkasukat. On Sari Nordlundin suunnittelemat. Nämä on jotenkin tosi mun äidin näköiset. Tuo kuvia näyttää siltä, että se on vähän haastava tehdä, koska mä en ole hirmuisesti tehnyt kirjoneuletta, niin toi kahvikuppi voi olla vähän haastava tehdä tossa, mutta koska nämä ei kuitenkaan mitkään hirveän pitkävartiset sukat, niin eiköhän nekin onnistu. Ja toiset sukat Novitan sivuilta niin olisi tämmöiset Ari-Pekka-sukat, joissa suunnittelijana on Rolf Ekroth ja Minna Metsänen. Ja nämä sukat mä haluaisin tehdä mun iskälle. Ja nämä on tosiaan tämmöiset tosi perinteisen näköiset ja uskon, että ne sopii sen takia mun iskälle kans hyvin ja tuossa ruskeassa varissa ajattelin tehdä. Kolmantena edelleen Novitan sivuilta niin olisi tämmöiset Niina Laitisen suunnittelemat alla koivupuun pitsineulesukat. Ja näitä mä oon itse asiassa joskus tehnytkin, mutta multa silloin loppui lanka kesken puolivälissä toista sukkaa. Siitä on jo aikaa ja mä oon varmaan purkanutkin ne, eli pitäisi aloittaa alusta, mutta uusi yritys vaan, koska nämä on kuitenkin tosi kauniit mun mielestä. Ja sitä oli ihan mukava työstää silloin. Tarvitsee vaan hankkia vähän enemmän sitä lankaa. Sitten vielä lisää näistä asusteista, niin mä ajattelin kokeilla kans kutoa tämmöisen palaklavan, eli semmoisen kudottu tai virkattu sellainen huppukauluri. Ja tuntuu, että niiden neulominen on ollut varmaan aika suosittua viime aikoina, niin pitää itsekin kokeilla. Ja siihen löysin tosiaan ohjeen Drops Designilta. Pitää vaan vielä päättää, että missä värissä mä haluaisin tän tehdä. Ja tämän mallin nimi on tosiaan Luna Azul. Sitten vähän isompiin projekteihin. Tämä on jo jonkin aikaa pyörinyt somessa ja varmaan jokainen on tehnyt sen tai ainakin suunnittelee tekevänsä. En kyllä ihmettele, siis tää paitahan on todella kaunis. Eli nitin tää Porcelain Sweater. Ja mä ajattelin tehdä sen ihan näissä alkuperäisissä sinivalkoisissa värissä. Jos tosta Porcelain Sweaterista jää lankaa ylitte, niin sitten mä ajattelin, että siitä voisi tehdä nämä kans somesta tutut Songbird-lapaset ihan samalla värillä. Ja nämä Songbird-lapasethan on suunnitellut tää Erika Hausser kirjoitetaan. Hausser varmaan lausutaan. Somesta intoutuneena niin Petit Knitting Ingrid Sweater tuossa vaaleammassa värissä. Se voisi vaikuttaa todella mielenkiintoiselta kutoa. Siinä on paljon erilaisia yksityiskohtia. Niin jännä nähdä, että miten ne sitten toteutetaan. Petit Knitiltä mä tykästyin myös tähän Scottish Sweateriin. Se on tosi simppelin näköinen, mutta toisaalta tosi omaperäisen näköinen ja mä ihastuin tähän aika kovasti. Varmasti löydän tolle käyttöä sitten. Ja vielä yksi neulepaita, minkä mä haluaisin tehdä. My Favorite Things Knitwearin tämä Norma Sweater.
Siinä on mielenkiintoiset nuo raidat ja lisäksi vielä tuommoinen lämmin kaulus. Mutta koska talvi ei jatku ikuisesti, niin ei tarvitse aina olla pelkkää lämpöstä päällä. Niin My Favorite Things Knitwearin sivuilta löytyy myös kivasti näitä neuletoppeja. Tää neuletopeista mä tykästyin erityisesti tähän kamisoleen numero 5. Jonka mä ajattelin sitten keväämällä luoda puikoille. Mutta hei, kiitos jos katsoit videon. Kauniita neuleitahan on todella paljon ja joka tilaisuuteen löytyy jotakin. Ja niitä on paljon enemmän kuin olisi ikinä aikaa tehdä. Mutta tässä nyt oli muutama mun lemppari, mitä mä ajattelin, että olisi kiva ruveta työstämään. Kommentoi hei säkin alle, mikä on sun seuraava projekti, vai onko sullakin yhtä lailla vaikeuksia ruveta työstämään yhtään mitään, kun tulee vaan selattua somea ja kaikki innostaa niin kovasti.